Montesquieu näkemys Oren asemasta kuumissa olosuhteissa ei kyllä kestä ihan täysin päivänvalon nykyään. Mutta mikä on päivän relevanssi efemeerisen presenssin metonomiana? Eikö toi vähän saivartelu? Kieltämättä. Mutta no okei. Orjuuden puolustelu, teoreettisen tuomitsemisen Vanavedessä on kyllä se Baronin tuotannossa ihan osuva. Et kansanvallan sankarina, mutta ihan muuten kova äijä. Eittämättä. Mutta 3 opista puheen ollen, jaetaanko noita torttuja täällä kaikille 3? Joo, ottakaa vaan tosta. Joo. No niin, katsellaan millaista on herra tohtorin akateeminen piirakka. Melkein tohtorin torttu. Ja tohtorista puheen ollen, mitäs sun väitöskirja etenee? Varmaan aika loppuhiontaa mennään. Höylä vinkuu, lastut lentelee suitsait. Jounuksi homma kotiin? Niin no, ehkä siinä jotain klarifikaatioa ja pientä säätöä saattaa vielä olla. Mutta se on vaan hallittua dekadenssia. Koska lapsi on ulkona? No, deadline on siinä niin sillä proffalla, sillä ylisiurusella, niin silloin mahongin värinen takki ai sun tippu evästeet lahjoa. Oho. Niin tippu joo, mä nostan. Mä oon tällainen sisällön analyysinainen. Heti kaverin kotonakin lähden litteroimaan, mutta hyvää settiä sulla. Niin joo, se on vakkariresepti. Vois melkein jopa bravuuriksi sanoa. Olitteko te yliopistolla tuolla, kun siellä oli tää luento tästä Foucaultista ja sen metafiktiosta, niin se oli aika kovaa settiä, että siellä kyllä yliopistoluentos oli tärisi ja melkein tuli niin kuin maanjäristys. Ai säkö olit siellä? Vähän kyllä ohi mun oman fokukseni. Se voi olla, että siinä oli tymäkkää retoriikkaa, ehkä jopa substanssia, mutta en tiedä. Sait sä siitä aineksia sun väikkäriin? No väikkärissä on jo, mutta miksi te koko ajan puhutte mun väikkäristä? Mikä väikkäriautomaatti, joka luo jotain akateemista paskaa? Joku synnytyskone ja sitten otte kätilön siitä huudatte, että milloin se tulee ponnistaa. Älä nyt, hei, normaali kysymyksiä. Rutiinisettiin. No, tuliks kutsu linnanjuhliin? Ei. Et tuliks postiin vai minkä takia se tuolla eteisessä nousi? En mä sitä. Onks kaikki ok? Elämä hymyilee Sardonista viekasta hymyää ja maapallo pyörii. Mistä siellä pipotta? Eikö se toi naulakossa? Nyt taitaa kyllä isäntä vihjailla, että on aika jättää hänet työstämään magnumopustaa sinne norsunluutorninsa idylliseen hykkään. Kiitos tästä kohteliaasta ja raikkaasta lähestymistavasta kaipuuseen defenstroida estävänsä elämän valtakoilla. Ei kun en mä... Tossa on vielä piirakkaa, jos te haluatte. Se on ihan fine, että sä haluat työrauhan. Me ymmärretään kyllä, vaikka toi tossa onkin kauheasti teatraalisesti loukkaantuinaan. Mutta kyllä sä tiedät. Eihän koira karvoistaan. Pipoa tee. Mistä teidän pipot on? Hei, viesti meni jo perille. Ei kannata työntää vauhtia, kun me ollaan jo puolessa välissä Pulkkamäkeä. Suuri eksodus. Kansa lähtee erämaanvaellukselle. Ikävä jää kyllä Faaraota, joka työstää vuosisadan väikkäriä. Mä odotan, että rappukäytävässä mennään viiriäisiä ja seinistä vuotaa vettä, kun vähäiset söpättää sontikalla. Mitä ihmeä viiriäisiä? Ei se mitään viiriäisiä ole. Jos siellä kuljetaan, niin se on...
Nyt kyllä kannattaa jättää se ilta-absintti ottamatta. Senttiä hommiin, me luotetaan siihen.